Seuraavaksi saamme kuulla musiikkia Tallarilta ja Lauri Kotamäeltä. Tallari on jo kohta 40 vuotta pitänyt yllä suomalaisen juurimusiikin liekkiä, toinen jalka syvällä perinteessä ja toinen tiukasti nykyhetkessä. Lauri Kotamäki on taasen folk-artisti, jonka intohimona on pitää yllä suomalaisen juurimusiikin liekkiä, toinen jalka syvällä perinteessä ja toinen tiukasti nykyhetkessä. Ei siis ihmekään, että Kotamäki oli ensimmäinen taiteilija, joka otettiin mukaan Tallari tuottaa -konseptiin. Tallari tuottaa on vuonna 2022 aloitettu toimintamuoto, jonka tarkoituksena on nostaa entistä enemmän sen kansanmusiikkikentän monipuolisuutta ja laajentaa yhtyeen tarjontaa valtakunnallisesti. Ja nyt me pääsemme nauttimaan tämän synergian eduista. Tallari ja Lauri Kotamäki, olkaa hyvä. Minäpäs olen se pontikka poika ja mulla on tehdas korvessa. 15 litraa valmista viinaa ja lisää tippuu torvesta. 15 litraa valmista viinaa ja lisää tippuu torvesta. Tippuu viina, se tippuu vaan se tippuu kaikille. No tippu se reilulle hessulle, vaan ei tipu Vallesmannille. Tippu se reilulle hessulle, vaan ei tipu Vallesmannille. Eikä siellä korvessa kuuseen juurella paisteta lättyjä pannulla, vaan siellä keitetään sorrettu voimaa vanhalla maitokannulla. Vaan siellä keitetään sorrettu voimaa vanhalla maitokannulla. Eikä ne korven kyynele kelepaa näytteeksi Suomen messuille, mutta ne kelepaa viihdykkeeksi monelle reilulle hessulle. No mutta ne kelepaa viihdykkeeksi monelle reilulle hessulle.